No niin. Nyt ollaan tultu vanhalle legendaariselle kasarmialueelle. Kyllä mehtä ottanut. No niin, terve vuo. Tullaan meitä auria nyt tullut. Kiinnostaako ne tää? Tämmönen on kasarmi. Mikä se autopuolo oli tuolla? Joo, aika. Puu kasvaa. Autot ajaa tuossa. Tullakohan tätä järjestysmiekko. Vartija kohta tullaan tänne. Eli tämä on nyt Kontioniemi. Katopas, puu kuivaa tässä. Onko tää? Se kuivaa. Ei vettä sua. Tässä on nyt kasarmi. Tässä oli PST Bion. Tässä me oltiin. Onko tuo ovi auki? Koitellaan. Legendaarista. Tää on legendaarista. Lukossa on. Kaikki on lukossa. Tää on legendaarinen paikka. Puut kasvaa. Mikähän tuo ovi on? Tästä vedetty rää auki. Lasi on vedetty tää. Siinä se vaan. Mikko tää varasto? Pyörävarasto kun tää on? Kyllä kaikko. Tuohon pitäisi laittaa tuon lasi. Ja mikähän täällä ovi auki oli. Täällä on ikkunat on auki. Onkohan sitä odottaa, kun on ingo vaihtoa. Täällä on varasto, täällä on. Täältäkin on siedetty ikkuna, on tuolta. Tuolta on siedetty ikkuna, tuosta yllältä. Kaviko tänne männy, onko täällä valavunut? Ei täällä kamerilla on. Ei oo palloa mukana. On nuoriso rikkonut. Tässä vietti oppituntia muutaman kerran. Menisin torkahtoon. Menisin torkahtoon runnilla vielä. Katto vuotta, se on vettä. Mistähän niitä tullut? Me ollaan nyt kasarmi sisässä. No kohta nää puraa nyt pois. Pelottavia. Eihän tällä kameroa missään ole. Ei ole männyt tänne Suomeen. Suopi männyt. Ja tuossa äsken käytti. Tästä tämä piti mennä tuonne ylös, yläkertaan, kahdet portaat. Miksi on teepi laitettu? Ei, hän mie rikollinen olisi, mitä siellä on. Voi tehdä pahoja. Nyt yläkertaan piti kävellä tänne. Näin monet portaat. Joo, tämä oli se. Kohta tullut hälytys. No tästä mäntti, just. Tässä oli päivityskoppi. Tässä päivytettiin, tässä oli koppi. Ja johtajahuone oli tiellä. Tiellä oli johtajahuone tämä. Tässä oli se, päivystyön pöytä oli tässä kohdassa. Minun aikaa.
Katsotko televisio tuohon nurkassa? En ole varma. Kyllä täällä hiljasta on. Mitä nuo muovit tekee? Onkohan täällä joskus tuota tiiliseinä on säädetty siitä. Reikä. Meidän tupa oli tiellä. Joka huoneessa reikä on. Kannavisti tässä ollut tuota, täällä on ammuttu tiellä. Sillä pyssylöllä. Miten ne joka seinä säädetty tästäkin on? Kyllä sanokkeja miulle. Miksi on pitänyt särkkiä seinä? Olisiko jotakaan tuota... Täällä on ammuttu niitä värikuula-asseilla. Meidän kämppä oli tässä. Tässä oli. Asehyllyt on pois. Tässä on asehyllyt. Tässä oli meidän bunkka. Joo. Tämä oli se. Tästä tätä kahottiin tuonne. Sopiko tällä liikkoon? Me en tiedä. Autoajia. Tuolla on taas pyörämies. Pyörämies tullut sieltä. Niin kuin miekki on. Mistä oli tuossa se? Tuossa oli kämppä, niin oli meidän tässä tuossa. Ja täällä oli tämä pesuhuone on tässä nyt. Katsotaan, onko oikeassa. Ja tässä on ne pesuhuone ja vessat. Joo, tämä oli. Joo, siinä näitä hampaita käytettiin pesemässä. Tiedä, ne vessat on tässä nämä. Joo, siinä näitä käytettiin tuota 2 minuuttia aikaa. Ja ne kohta purkkaa pois. 2 minuuttia aikaa. Meidän on siitä muistan, kun tässä lähellä on tämä, niin jäsittiin tuohon. Nopeasti jäsittiin tuohon. Tästä jäsittiin tuohon. Siinä ei tullut oltu 9 kuukautta. 78, 79 tason. Kello oltiin. Jälle on alikessuhuone, että nämä oltiin. Mitähän nuo reijät oikein? Alikessuhuone, nuo on. Siellä on ammuttu pistolilla ammuttu, kun teillä on näitä valokkeita paukkuja lattilaan. Tähän tuodossa. Tässä oli ilmoitustaulu. Siinä oli viikko-ohjelma oli tässä. Ja televisio oli tässä nurkassa, niinpä oli. Kato, ottaa noppe sitten läpi tälleen. Joo. No kohta purkane pois. Tähän tuonne ylös. Mennään tuonne. Vielä mennään porttaa tästä ylös. Mikähän tiellä olikin? Tähän me en muista nyt. Katsotaan. Mikä hatta kiermi on tuossa? Joo, ei tämä ollut se, ei. Ei ollut tämä. Kyllä se on tuo kerros, missä olitte.
ruokkahuone. Nuoriso on te rikkoonta paikkoja. Joku temppuri tähän tämähän ollut nyt. Miten lämmitti älä. Kuuma tuli. Kyllä näkyy, kun ei ole käytössä ollut 13, 11 vuotta tässä. Se on aika. Näkyy, kun ei ole käytössä ollut, niin miten mä nyt on näin rakennus. Siinä oli pioneeri. Mutta se tää ei ole, se on ruu ilmanen oli. Kato, tää nyt tääkin. Nyt tää on autopuolta. Minä vaan katsoin, että onko tämä nyt oikein. Tämä on samanlainen kuin tuo olla tuokki. Kun minä katsoin, onko se tämä ensimmäinen, vaan tuo toinen kierros, kun se oli. Täällä on kuulia paljon lattia. Ja vaan katsoin, onko tämä huone vai? Se on niin pitkä aika ajaa. Sillä kävellä. Kävelijöitä on tuolla. Lämmin. Siitä on niin pitkä aika. 40 vuotta nyt. Nämä on kopioita ne huoneet. Vai onko se tämä sitten? En ole varma. Tässä oli ne pommit tässä vielä oli. Tietä särjetty ikkuna. Tässä oli ne pommit. Ja puhelin oli tänsä, joo. Tässä oli puhelin, mihin soittivat. Joku soitti, niin tuohon tuli. Ei täällä kyllä hapanu haise yhtä. Ruotsit ja pesisi ja ulos pesisi tästä, mutta en mieti. Lähet tästä menemään. Mä en tiedä. Mistä tultiin?
sähkökeskus oli. Men meni akku jo valloitus. Pimmeä on. On pimmeä. Tämä on varasto minusta. Vettä, kun se on vuotunut jostain. Kuuma tullo, oikeasti. Tämä oli varasto. Kun tuo ovi laittoo kiinni, minä happannut. Joo, on mukavaa tällä käydä on tälle. Perehtymässä muistiin. Pitäisikö ovi laittaa kiinni? Kuka se on jättänyt auki? Ja pitää kestää. Ei kestä. Minä laitan, jos ensin tätä toinen vettä, sää ensin laittaa. Sitten tämä toinen. Tämä lähtee nyt vetämällä auki tuosta. Ei se lukossa ole. Tämmöstä. Tän tuota kahta mennä pois. Kyllä se oli tuo yläkerta tuolla. Allalla on autopuoli. Tämmöstä. Källä kertaa. Tähän lakkaattivat 13. Rappipinta on tuossa. Ei se mennyt miksikään vielä. Joo, tuosta mentiin tuonne vasemmalle tuo tiemännö. Siellä oli autot. Traktorit ja kuorma-autot siellä oli. Joo. No niin. Minä ajelin poispäin tuonne kotiin päin. Sunnuntaita mennä. No niin, ei muuta. Palata. Moi. Jos ei nähdä.